Mikä hätänä? Hattu on jäänyt kiinni. En saa sitä millään irti. Minä autan, isä. Vedä kovempaa. Olipas se tiukassa. Mikä hätänä? Hattu jäi kiinni isän päähän. Mistä ihmeestä se tänne ilmestyy? Lapset löysivät sen vuorelta ja toivat sen minulle. Onpa se hieno. Mitä me teemme hatulle? Siinä on jotain outoa. Pitäisikö se heittää pois? Mutta se on kyllä komea. Tunnetko jonkun noin suuripäisen? Höpsis, pappa. Laitetaan se tähän. Aha, jaha, vai niin? Sehän on hyvä roskakori. Juuri niin, nuuskamuikkunen. Tule sinäkin syömään kunnon aamupalaa.